Käypä huutaa nyt silleen. Mitä te teitte? Miksi tää toimii? Se saksiko Minä korjasin. Tää toimii epäloogisesti. Käypä hakee nyt kiinni. Vammanen katto, vittu. Mä voin sanoa ihan suoraan, että tässä on kyllä moni selällään tän eessä. Tää helvettiä tää meinaa. Kuuluu bossille lopettaa heti kun ottaa ajan. Tai miksi ne viime? Joo. Noniin. Noniin. Se on wavy. Outo wavy. Oi, ei vittu toi vielä. Tää on kyllä jotain ihan muuta. Hienoa! Sori, tää musiikki on niin kovaa. Tää on nyt pari putkia, et ihan Hei, kuin siistiä. Joo, siellä tapahtuu aina välillä tuommoista droppaamista, sille ei niinku vaan maha mitään, kato, jos ne ei saa signaalia, niin ne jää silleen vaan, että hei, me ollaan tässä. Tää on sit se valomerkkimoodi ihan selkeästi. Nyt joku vei vaan sitä nuolta tohon noin. niin. Nyt paljastuu Niin sen nuo päin. ulos. Niin, tiiätsä, mä ajattelin se kolmiulotteinen pilkku, tiiätsä, niinku, ja sitten niinku nuoli tonne ulos. Se tulee niinku kaikille selväksi, mistä tässä on kysymys. Näytähän nyt jotain muita efektejä. Boring. Noissa on nyt vähän huono signaali noissa. Ja meiltä toi Prättälä, joka tietää noista verkkojutuista oikeasti ihan sikapaljon, niin sanoo vaan, että, niinku, että parempaa kaapelia, niin sillä pitäisi lähteä niinku, yli puolet noista ongelmista mäkeen. Tää droppi-juttu on semmonen, mitä mä ite ootin. Tää on niinku 2D-näkin mun suosikkiefektejä oikeasti, niin ei, niinku, tää 3D näyttää vielä paremmalta. Eikä oikein tarvitse ton enempääkään noita pisteitä, kun ne kaikki heijastuu noista muista putkista. Toi on tosi tommonen niinku, eläväinen, niinku, vähän jo vetinenkin toi niinku, efekti tossa. Joo, tää on kans tosi hyvä. Se vaan pitää ottaa vähemmän värejä käyttöön niinku kerralla, niin siitä ei tuu niin sirkusmainen, mutta niinku... Näytäpä liekki. Liekki menee nyt alhaalta ylös. Mut senkin saa itse asiassa muuten käännettyä. Käännätä. Siellä on semmonen orientaatio sille, että pystyy Nyt. kääntämään. Ilo. Siinä on nyt ilo. Los Carnevals. Karnevaali. Ja sit loppupeleistä ei tuota kuitenkaan nyt, kun tää on näin. Mitä ei tuota ihan hirveästi liikaa valoa tänne. Ei niin. Oi, mikä tää on? Hill drops, no tää oli vähän liikaa. No tää on nyt vähän, joo. Me kusta no. Ei siis kaikki nää toimii, mutta se just, että niihin täytyy vaan katsoa nuo kirkkaudet sitten niinku erikseen, että... Nyt sataa vettä oikein vitusti. Aika siistiä. Hill drops. Joo, noi putket tulee nyt vähän myöhässä, miten sattuu. Osaa. Tetris. Hill random. Pornoa. Ai. Se vähän himmellään. Mikä se oli se punainen, missä meni niitä keltaisia välähdyksiä ympäriinsä? Se oli tosi nätti. Se on se tuli. Fire! Apua myös takaisin. Saa. Joo, meidän pitää tonne muutama parempi johto nyt vaihtaa vielä. Näkyykö se nyt oikeinpäin siellä? Joo, se preview kuvaa ihan vituillaan.
kato kun nämä luulee olevansa nyt semmosia niinku suunnattoman suuria palloketjuja niinku nää vehkeet. Niin siellä on niinku semmonen preview-kuva, jossa on niinku tyyli vaan 5 silleen niinku juttuu rinnakkain, että se on niinku melko kapea. Et kyllähän sitten nyt silleen niinku idean ehkä saa mitä se tekee, mutta niinku. Käännä toi toista päin. Noniin, just näin. Just näin.